Sanaruletti on vauhdikas sanapeli koko perheelle. Keksitään sanoja ja pelataan aikaa vastaan. Oletko valmis? Paina kirjainruletti päälle. Mihin kirjaimeen valo pysähtyy? Jokaisella pelikierroksella saat uuden kirjaimen ja 30 sekuntia aikaa. Nosta ensimmäinen aihekortti. Keksi sana, jossa on ruletin osoittama kirjain. Nosta sen jälkeen uusi kortti ja keksi sana uudesta aihealueesta. Montako sanaa ehdit keksiä? Kirjain voi olla sanan alussa, Australia tai keskellä, kuten karhu. Jokaisesta oikeasta sanasta saat pisteen. Ensimmäisenä 25 pistettä kerännyt on pelin voittaja. Sanarulettia voi pelata suomen kielen lisäksi englanniksi tai ruotsiksi. Peli-iloa! Oppi ja ilo, matka oivaltamisen maailmaan.